Tervetuloa punatulkkujen pariin. Mä katoin just Yle Areenalta The Happy Worker, tai miten työ sabotoitiin, ja tämän täyslaidallisen aihe on The Happy Worker, tai miten työ sabotoitiin, miten se sabotoitiin. Ensinnäkin tämä viime vuonna julkaistu elokuva, joka on tämmöinen niin kuin eurooppalainen itse asiassa kansainvälinen yhteistyöprojekti, että siinä on porukkaa Suomesta ja Hollannista ja Koreasta ja ties mistä. Älyttömän hyvän näköinen. Siis niin kuin ihan siellä niin kuin dokumenttielokuvien priimaa, varsinkin tämmöisestä niin kuin, ihmisläheisestä asiasta ja aiheesta. Sitä oli tosi ilo katsoa noin niin kuin taiteellisesti. Se oli aivan loistava. Että voin ja monenkin tämä ei ole niin kuin täystuomio sille. Se on tavallaan ihan hyödyllinen elokuva, jota mä suosittelen, että kaikki katsoo, koska siellä löytyy todella paljon hyödyllistä dataa. Semmoista niin kuin tilastoja, että miten karmeassa kunnossa ihmiskunta on. Ja myös vastauksia paljon siihen, että miksi näin on. Siellä on muun muassa edesmennyt David Graeber, tämä anarkisti-antropologi, jolla on paljon sanottavaa ollut ja on jonkun verran tässäkin, koska on hyvä puhuja, niin ovat mielellään tähän elokuvaan laittaneet. Ja myös tämä Bullshit Jobs-kirja on tosi merkittävä lähde tälle elokuvalle. Eli niin kattokaa ihmeessä. Se on niin kuin ihan katsomisarvoinen, mutta niin kuin pieni varoitus kautta niin kuin, tavallaan spoileri, mutta se on dokumenttielokuva, ei se pitäisi spoilaantua. Tämä elokuva koostuu siitä, että todella taidokkaasti esitetään tilastoja, asiantuntijalausuntoja, niin kuin tavallisten ihmisten kokemuksia, hyviä keskusteluita ja tämmöisiä, niin kuin, valoitetaan asiaa hirveän hyvin, että millä kaikilla tavoilla työelämä on perseestä nykyään. Mistä kaikista asioista ne johtuu. Ja siinä se. Todetaan, että niin kuin siellä loppuun on leikattu David Graeber sanomaan, että miten kapitalismin on tarkoitus olla täydellisen tehokas järjestelmä, joka tekee meistä kaikista vauraita, ja vaikka olisikin vähän hankalaa välillä, niin sitten kuitenkin siitä tulee vaurautta, mikä ei enää nykyään selvästikään pidä paikkaansa. Ja se jätetään siihen. Kaikesta tästä todistusaineistosta huolimatta ne todella tarkkaan jättää sanomatta, että kapitalismille on vaihtoehto ja että asioiden ei tarvi olla näin. Ne vaan kuvailee ongelmaa, kuvailee sitä hyvin, mutta ideologisesta syistä, koska hyvänen aika Suomi, Britit, Hollanti, Etelä-Korea, nämä on kapitalismin oikein syviä linnakkeita. Nämä ei tule sallimaan sitä, että kapitalismia, tai sanotaan, että hei, kapitalismi pois sosialismitilalle. Vaihtoehdosta ei puhuta. Ei edelleenkään saa puhua. Elämme kai niin kuin täydellisessä maailmassa jostain helvetin syystä näköjään sen takia, että media väittää meille niin. Siis mua ärsyttää hirveästi se, että siis tässä on tyyppejä, jotka niin kertoo traumoistaan. Niillä on tämmöinen keskustelurinkki, jossa ne kertoo traumoistaan, ja se on niille raskasta, ja se on hyödyllistä, ja se tuo tälle elokuvalle suunnattoman määrän lisäarvoa, ja on suorastaan se niin kuin keskeisin sisältö tälle elokuvalle. Ja sitten lopussa vaan isketään koko porukalle puukkoselkään, että hei, too bad, so sad, ei tälle voi mitään. Teillä nyt vaan on ongelma. Ja näköjään meillä on vähän niin kuin rikkinäinen järjestelmä, mutta no, vaihtoehtoja ei ole. Eli siinä nyt hautukaa, ja
oletuksena mä sitten vedän tästä, niin kuin, että yleisön on tarkoitus sitten vaan kerääntyä yhteen ja kertomaan toisilleen näistä vaikeista kokemuksista ja niin kuin, nojaamaan toisiinsa. Yhteisön luominen, se, että niin pärjää paskassa järjestelmässä taas yhden päivän eteenpäin, on ihan jees. Mutta se, mitä pitäisi olla tekemässä, ei ole pelkästään se, että kertoo paskoista kokemuksista, mikä on sekin tärkeää, vaan se, että alkaa tekemään työtä sen eteen, että niitä paskoja kokemuksia ei enää olisi. Että leffa alussa puhutaan Keynesin uumoilemasta 13 tunnin työviikosta. 13 tunnin työviikosta. Ja sitten lopussa se vaan jätetään huomioimatta, miten voisi päästä semmoiseen. Koska kapitalismin puitteissa se on täysin mahdollista. Koko tämä Piru-elokuvakin toistaa uudestaan ja uudestaan sitä, että se kaikki voitto aina menee omistajille. Ja että siinä on vääjäämätön logiikka siinä taustalla. Mitään ratkaisua ei esitetä, koska se olisi hankalaa. Se olisi kai vastakkainasettelua tai jotain muuta semmoista ikävää. Ei saatana. Siis, mua ärsyttää tämä, just, että kun on taidolla tehtyjä, todella fiksusti tehtyjä juttuja, ja sitten siellä, kun ne vois tehdä sen jutun, mitä niiden pitäisi tehdä. Se yksi helvetin lause sinne loppuun, että kapitalismi pitää korvata sosialismilla, joka tekisi siitä hyödyllisen, eikä vaan niin kuin nättiä taidetta, joka kertoo ihmisten kärsimyksestä. Et joo, siis tää on selvästi agitoivaa, että niin kun sietää katsoa ja näin. Ja mä edelleen suosittelen, että porukka katsoo tämän, koska tässä on todella paljon semmoisia hyviä vinkkejä siihen, että miten voi tuoda esille kapitalismin ongelmia konkreettisesti viitaten ihmisten omaan elämään, että kun joku sanoo sulle, että töissä on tosi paskamaista olla ja työnteko on perseestä ja että missään ei tunnu olevan mitään järkeä, niin tästä voi sitten ammentaa niin kuin tilastoja ja tietoja ja kokemuksia ja sanoa, että hei, sä et ole yksin, tämä on todella, todella laaja ongelma. Ja mitä jos me niin kuin yhdessä alettaisiin tekemään asialle jotain? Esimerkiksi niin kuin, liittyä AY-toimintaan ja saada liitot radikaalimmiksi, että siellä olisi semmoista niin kuin pitkäaikaista poliittista visiota. Perustaa omia poliittisia toimiyksiköitä tai liittyy johonkin, joka on jo olemassa ja jota voisi vetää silleen radikaalimpaan suuntaan, sosialistiseen suuntaan, joka niin kuin oikeasti pyrkisi poistamaan ne varsinaiset syyt, jotka aiheuttaa nämä ongelmat. Koska se kapitalistinen logiikka on siellä taustalla joka ikisessä näistä ongelmista. Eli katsokaa, ottakaa siitä irti mitä pystytte ja niin kuin iloitkaa kuvasta ja äänestä ja hienosta ammattitaidosta, mutta älkää odottako liikoja. Siinä vaan joutuu pettymään, koska Ylekin on porvarillinen instituutio, vaikka se valtion rahoilla pyöriikin, koska porvarivaltio tekee mitä porvarivaltio tekee, eli ylläpitää kapitalismia. Mutta ei siitä sen enempää. Kiitos, että sain vähän purkaa sydäntäni teille, huutaa internetin tyhjyyteen. Ja toivon mukaan teen näitä enemmänkin. Tämä tuntuu hyvältä. Tehkää YouTube-jutut. Opetelkaa juttuja, opettakaa muita, organisoitukaa. Tehkää ne jutut, mitä pitää tehdä. Ei muuta kuin moi moi.